Hyvää päivää ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä on toinen video, niin nyt ei enää voi sanoa, että tervetuloa ensimmäiseen videoon, vaan tervetuloa toiseen videoon. Niin kuin varmaan sanoin kommenteissa, tämä video koskee nyt taas edelleenkin avaruutta, mutta tämä on mun uusi projekti. Mä kerron jokaisesta planeetasta tietoja, mutta tarkemmin. Tässä videossa me aloitetaan lähimmäisestä planeetasta aurinkoon, eli Merkurius. Tämä video on siis Merkuriuksen tietoista, ja tässä videossa mä kerron paljon enemmän tietoja Merkuriuksesta kuin edellisissä videoissa. Jos ette ole katsonut sitä, niin suosittelen katsomaan sitä, vaikka ei olekin pakko edes katsoakaan tämä video, mutta jos haluatte lisää näitä vaan kommenttiehdotuksia, mutta ilman ylimääräisiä puheita mennään videon pariin. No nyt vihdoinkin päästään videon pariin, eli siis tarkempia, mahdollisimman tarkkoja faktoja Merkuriuksesta. Nyt tulee videon eka fakta. Ekana pitää ottaa huomioon, että Merkurius on meidän aurinkokunnan pienin planeetta. Ja Merkurius ei omista kuita, niin kuin ei Venuskaan. Aloitetaan Merkuriuksen etäisyydestä aurinkoon. Merkuriuksen etäisyys auringosta on noin 57 910 000 kilometriä auringosta. Nyt voisimme puhua vähän Merkuriuksen ytimestä. Mistä se koostuu ja minkälainen se on? Arvioiden, että Merkuriuksen ytimen säde on noin 1800–1900 kilometriä. Silikaattivaipan paksuus on noin 500–600 kilometriä. Merkuriuksen sisäinen rakenne on silikaattikuori, vaippa ja rautaydin. Nyt mennään Merkuriuksen vuoteen. Merkuriuksen vuosi kestää noin 88 maapallon päivää. Nyt mennään Merkuriuksen päivään. Merkuriuksen päivä kestää noin 59 maan vuorokautta, joka on yllättävän kauan. Seuraavaksi tulee Merkuriuksen lämpötilat. Päivällä Merkuriuksen lämpötila on aika korkea, että se voi jopa nousta 300 tai yli 400 asteeseen. Yöllä Merkuriuksen lämpötila tippuu -180 asteeseen, eli erittäin kylmää yöllä, kunhan päivällä erittäin kuumaa. Miksi Merkuriuksella ei ole kuita? No tämä johtuu siitä, että Merkuriuksella ei ole ollenkaan ilmakehää ja sen johdosta Merkuriuksella ei ole koskaan mitään myrskyä, ei tuulta, ei pilviä, ei sateita eikä edes peittämää pintaa. Ja tässä välissä haluan muistuttaa teitä tilaamaan Sotilaiden liitto. Se on meidän yhteinen kanava, johon kuuluu Sotilas N, Sotilas C eli minä ja Miro Tarkkanäkijä. Muistakaa se tilata, jos tykkäätte tämmöisistä aihevideoista. Ja nyt palataan videon aiheeseen. Merkuriuksella ei ole ilmakehää sen takia, koska niin pieni painovoima niin kuin Merkuriuksella ei pysty pidättelemään ilmakehää kuumassa auringonpaisteessa. Sen takia Merkuriuksen pinta on täynnä meteoriittien törmäyksistä syntyneistä kraattereista, koska ilmakehä ei suojele sitä meteoriiteilta. Siinä on se syy, miksi Merkuriuksen pinta on täynnä meteoriitteja ja meteoriittien kraattereita. Eli siis kuulitte, millainen planeetta on Merkurius. Se on eloton, kylmä, kuuma ja ei sovi ollenkaan ihmisille, koska liian kuumaa päivällä, liian kylmää yöllä. Eli siis ei hirveän sopiva planeetta ihmisille. Mutta kuitenkin tämmönen lyhyt video oli tässä. Toivottavasti faktat ei ollut turhia. Toivottavasti video oli hyvä siis. Ja toivottavasti olette tilanneet muut hyvät kanavat, kuten Sotilas N ja Miro Tarkkanäkijä ja Sotilaiden liitto. Nyt mennään taas jälleen kertaiseen loppupuolelle. No kuitenkin tämä video oli tässä. Toivottavasti ei ollut surkea video ja toivottavasti tykkäsitte. Ja toivottavasti ette skipanneet tänne loppuun asti. Ja toivottavasti yläpeukkuja, ei alapeukkuja, ei vihakommentteja, vaan hyviä kommentteja, yläpeukkuja ja tilauslappia. No,
seuraava video on sitten Venuksesta tai Venuksen tarkemmista tietoista. Ei minulla ole muuta teille mitään sanottavaa kuin nähdään seuraavassa videossa. Se on nähdään. Ja halusin tässä lopussa vielä ilmoittaa, että seuraava video on semmoisesta planeetasta nimeltään Venus. Ja se on tulossa ihan pian. Toivottavasti ei ole turhaa. Nähdään seuraavassa videossa. Se on nähdään.